Puhutaan muutama sana suomalaisten ja amerikkalaisten ruokasuositusten yhteneväisyyksistä ja eroavuuksista. Minun nimi on Pirjo Komulainen, toimin Kuopion liikuntalääketieteen tutkimuslaitoksella tutkijana ja dosenttina. Suomalaisten ruokasuositusten vahvana perustana on kasvikset, vihannekset, hedelmät ja marjat. Ja hiilihydraattien osuus tulee sitten toisena vahvana kakkosena siten, että pyritään käyttämään hitaasti imeytyviä koko jyväviljatuotteita ja turvaamaan hiilihydraattien saanti näillä. Ja perunan käyttö kuuluu tähän ryhmään myöskin. Maitotaloustuotteita, niissä suositaan vähärasvaisia tuotteita. Ja rasvojen osalta suositaan sitten pehmeitä rasvoja, öljyjä ja myöskin pähkinöitä, siemeniä, tämän tyyppisiä tuotteita. Proteiinin saannissa sitten suositellaan kasviproteiinien käytön lisäämistä, papuja, herneitä, palkokasveja, mikä sitten osaltaan sitten auttaa vähentämään punaisen lihan käyttöä, jossa suositusta onkin rajattu sitten noin 350 grammaan viikkoa kohti kypsennettyä lihaa. Ja tähän grammamäärään sisältyy sitten myöskin prosessoidut lihavalmisteet. Punaisen lihan käyttösuosituksessa todetaan vielä niin, että suositeltavaa on, että sitä ei korvattaisi sitten, lisättäisi siipikarjan lihan käyttöä punaisen lihan sijaan, vaan että proteiinilähteenä pyritään sitten monipuolisesti noudattamaan ja lisäämään sitten kasviperäisten proteiinien saantia. Jos sitten katsotaan amerikkalaisia ruokasuosituksia tai ravitsemussuosituksia ja verrataan sitä kolmiota suomalaisten suositusten kolmioon, niin nyt se kolmio onkin keikahtanut sitten kärjelle ja siellä alaspäin olevan kärjen alaosassa on sitten koko jyväviljatuotteet hyvinkin niin kuin kuvasta katsottuna ainakin minimaalisessa roolissa. Ja hedelmiä, marjoja, vihanneksia, niiden osuutta on korostettu. Mutta kolmio sinällään antaa sitten vähän tommosen niin kuin ristiriitaisen käsityksen siitä, että mikä on sitten esimerkiksi tyydyttyneiden rasvojen osuus, koska siellä on koko täysmaitopurkkia ja voipakettia ja sitten ihan siellä kolmion yläosassa, niin siellä on sitten eläinperäisiä tuotteita, lihaa, juustoa ja muita tämän tyyppisiä tuotteita. Amerikkalaisissa suosituksissa samalla tavalla kuin meillä suomalaisissakin ravitsemussuosituksissa tyydyttyneen rasvan saantia pyydetään rajoittamaan siihen alle 10% kokonaisenergian saannista. Mutta amerikkalaisten suositusten kolmiota tarkasteltuna tulee mieleen, että siinä on vaarana sitten toi liian suuri tyydyttyneen rasvan saanti, koska siellä korostetaan sitten näiden täysrasvaisten maitotuotteiden ja eläinperäisen punaisen lihan saantia sitten enemmän kuin meillä suomalaisissa suosituksissa. Amerikkalaisissa suosituksissa korostuu proteiinin saanti. He painottaa kovasti siihen asiaan, kun taas meillä suomalaisissa suosituksissa korostuu hyvänlaatuiset hiilihydraatit ja niiden riittävä saanti. Ja hyvänlaatuisilla hiilihydraateilla on tärkeä rooli lihasten glykogeenivarastojen ylläpitämisessä ja täydentämisessä. Ja tiedetään, että esimerkiksi liian suuri suolansaanti on yhteydessä verenpainetautiin ja sen tyyppisiin ongelmiin. Ja sitten myöskin kovin suuri punaisen lihan käyttö niin on yhteydessä terveyshaittoihin, muun muassa syöpäsairauksiin. Yksi eroavaisuus vielä, mikä suomalaisten ja amerikkalaisten suositusten välillä on nuo ympäristötekijät, että meillähän suosituksessa on jo aika vahvastikin otettu huomioon sitten ympäristö ja ympäristön kestävyys sitten ruoantuotannossa, mutta tätä asiaa ei ole noissa amerikkalaisissa suosituksissa huomioitu ymmärtääkseni lainkaan.